Tässä tarinassa kohtaamme yhden Suomen historian merkittävimmistä hävittäjälentäjistä, Ilmari Juutilaisen. Mies, joka tunnetaan tarkkuudestaan, kylmäpäisyydestään ja poikkeuksellisesta rohkeudestaan ilmassa, ja jonka saavutukset ovat tehneet hänestä legendan niin Suomessa kuin kansainvälisestikin. Ilmari Juutilainen syntyi vuonna 1914 Lieksassa, Pohjois-Karjalassa. Jo varhaisesta lapsuudesta lähtien hänet kiehtoivat koneet, niiden moottorit, nopeus ja vapaus, jonka lentäminen toi mukanaan. Hän oppi hallitsemaan lentokoneet nopeasti, ja pian hänestä tuli yksi Suomen lahjakkaimmista nuorista piloteista. Lentäminen ei ollut hänelle pelkkä harrastus, vaan elämäntapa ja kutsumus, joka ohjasi hänen polkuaan tulevina vuosina. Kun talvisota syttyi, Juutilainen nousi taivaalle Fokker D-21 hävittäjällä ja osoitti poikkeuksellista taitoa sekä rohkeutta, vaikka hän usein kohtasi ylivoimaisia vastustajia. Jatkosodan aikana hänen legendansa vahvistui entisestään, kun hän lensi Brewster F-2 A Buffalo hävittäjällä ja myöhemmin myös Messerschmitt Bf-109 koneella. Hän saavutti yhteensä 94 vahvistettua ilmavoittoa, enemmän kuin kukaan muu suomalainen lentäjä. Numerot kertovat saavutuksista, mutta eivät paljasta tarinan ihmismäistä puolta. Kuvittele tämä hetki ilmassa, korkealla pilvien keskellä, yksin koneesi kanssa. Viholliskoneet lähestyvät eri suunnista ja tilanne näyttää mahdottomalta. Mutta suomalainen lentäjä pysyy rauhallisena. Hän kaartaa, sukeltaa ja nousee sulavasti kuin osa konetta itseään. Jokainen liike täydellisesti ajoitettu. Sekunneissa tilanne muuttuu ja hän on poissa. Pilvet sulkeutuvat hänen ympärilleen ja taivas on jälleen hiljainen. Ilmari Juutilainen ei ollut sankari, joka etsi mainetta. Hän pysyi hillittynä ja keskittyneenä myös maassa. Sodan jälkeen hän jatkoi elämäänsä ilman suurta huomiota, vaatimattomana ja määrätietoisena. Juutilainen oli enemmän kuin lentäjä. Hän oli mies, joka hallitsi tilanteet, joissa virheisiin ei ollut varaa, joka osasi yhdistää tarkkuuden, rohkeuden ja kylmäpäisyyden, ja jonka legenda elää edelleen. Hänen tarinansa ei kerro vain sodasta tai ilmataisteluista, vaan myös periksi antamattomuudesta, rauhallisuudesta ja ihmisen kyvystä hallita tilanteita, jotka näyttävät mahdottomilta. Ja juuri tästä syystä hän on edelleen yksi historian suurimmista suomalaisista lentäjistä, jonka nimi ja tarina elävät yhä taivaalla ja historiassa.